Heippa hei kaikki Respawnin katsojat! Tervetuloa Nintendo Switch-laitearvosteluun. Tällä kertaa siis pureudutaan itse Nintendo Switchiin ja mukana meillä on tietysti herrasmiespelaaja Aaro Kare. Oikein hyvää vuorokauden aikaa kaikille! No niin. Ja sitten aloitetaan saman tien. No niin. Mitäs laitteen muotoilu? Laitteen muotoilu on, se saa erittäin suurta pussaa multa. Eli kaikki tuntuu silleen paljon vahvemmalta kuin Nintendo konsoleilta ollaan totuttu, varsinkin niin kuin tuolta Wii U:hun verrattuna, niin Switchin tämä varsinainen käsikonsoliosuus ja nämä Joy-Conit, niin nämä tuntuu erittäin, niin kuin, näissä on tämmöinen vahva, jykevä tuntuma, että ne ei tunnu halvoilta, ne ei tunnu hirveän muovisilta, ne tuntuu oikein, niin kuin, ne tuntuu siltä, että ne on niin kuin tehty kunnolla. Miten nämä on? Täällä on Joy-Conin sisältä löytyy SL ja SR. Kyllä, eli ne on liipasin nappulat, jotka saadaan käyttöön siis sitten, kun on oikeanlaisia pelejä, niin ottamalla tämmönen härpäke ja liuuttamalla se tuohon päälle, niin silloin tämä homma toimii. Sitten silloin on nappulaa ja silloin tosiaan voidaan esimerkiksi laittaa tämä niin kuin pöydälle, vaikka me kahdestaan pelata sitä konetta ja vetää vaikka Bombermania tai jotain muuta kahdestaan kapakan pöydässä. Tää on testattu niin vähän arvuuttelupelejä pelattiinkin paikallisen pöydässä paremman pöydän kanssa. Että niin. Se on ihan hyvä semmoinen baariviihdyke, kun se lähtee kulkee mukana, niin toi pöytää ja tuopit eteen ja sitten vähän tykitetään vaikka just Bombermania. Niin. Se on niin kuin esimerkiksi aika loistava semmoinen peli. Niin kuin, niin. Siinä ei täydy ajatella. Se on aika hauskaa ja siihen vaan pommitellaan. Ne oli myös pauksen hauskoja nämä 1-2 Switch-pelipakkauksen kaksin pelit, jossa siis ihan selvästi hyödynnetään tosi paljon tätä Switchin niin kuin ominaisuuksia. Just tätä, että on kaksi ohjainta ja sitten on tosi niin kuin reaktiopelejä, joita kahdestaan pelataan, niin vaikuttaa ainakin pahuksen hauskalta. Vähän riippuu asennosta, että jos pelaa niin kuin tämmöisessä asennossa, niin tämä menee ihan kivasti, mutta mä oon kyllä huomannut, että sit rupeaa kädet väsymään, jos menee sängyn pohjalle pelailemaan, niin siinä on vähän niin kuin tässä on ergonomisesti, ei nyt ihan täysiä pinnoja saa, että tavallaan niin kuin istues jo makuun kun menee, niin sitten rupeaa sattumaan ja puutumaan painoa. Niin on aika painava. Siinä on sen verran sitä painoa, koska siellä on kuitenkin ne prosessorit niin, sisällä. Niin, kaikkea elektroniikkaa. Tuohan painaa varmaan ehkä kolmen puhelimen verran. Joo. Mutta mikä on tosi sitten taas positiivista, niin ihan tässä muodossa ja telkkarin muodossa, niin se on niinku todella nopea. Siis se on todella nopeasti, siis boottaus on tosi nopeeta, se starttaa tosi nopeasti, ei mitään niinku, siis huomattavasti nopeammin kuin esimerkiksi Pleikka 4 ja huomattavasti nopeammin kuin Nintendo aikaisemmat konsolit. Et se on melkein välittömästi päällä, kun sen rykäsee käyntiin. Joo, siinähän tietysti vaikuttaa se, että miten tämä kovalevy on tässä vaiheessa, kun konsoli on näin tuore, niin sulla ei ole vielä täynnä pelejä toi, mutta sitten sitten kun sinne on 500 peliä ahdattu, niin voi olla, että käynnistysnopeus vähän hidastuu. Se saadaan nähdä sitten, niin. Mikä on tilanne siinä vaiheessa. Mut verkkokauppa on toimiva ja yksi äärimmäisen positiivinen juttu Nintendo, ne on aina siis Wiissä ja Wii Ussa, niin ne on luopunut vihdoin semmoisesta ärsyttävästä hissimusiikki Bling Blongista, joka on joka konsolissa ollut. Nyt sitä ei täydy enää kuunnella. Se on mahtavaa. Itse henkilökohtaisesti en ole kyllä pitänyt juurikaan tästä. Se on ollut ihan kamalaa. Siis niin. Se Wii Linkity Clanketi ja Wii U oli ihan sama. Niin nyt ne on luopunut. Nyt sieltä tulee semmoinen kaunis vaan pieni sointu ja kaikki rullaa. Eikä täydy kuunnella mitään niin kuin ihmeellistä. Sitten nyt kun konsoli on ollut jonkun aikaa jo markkinoilla, niin tämähän on saanut sitten jo ihan kunnolliset ongelmatkin. Ensimmäiset varsinaiset ongelmat on tullut vastaan ja yksi tärkeimmistä ongelmista on tämä näyttö. Että näytön lasi on muovia toisin kuin esimerkiksi puhelimissa, jossa se on nykyisin lasia. Niin Nintendo on sitten joko säästänyt materiaalikustannuksissa tai sitten on haluttu ottaa huomioon se, että kun konsoli käyttää lapset, niin lapset tiputtelee asioita, varsinkin kun tämä on näin painava, niin se ei mene rikki se. Mutta siinä on ollut se ilmeisesti nyt sellaista ongelmaa, että kun otetaan tämä telakka, jonka ansiosta saadaan sitten kuva tuohon TV:seen, niin ilmeisesti joissain tapauksissa raapii tai osuu hinkkaa tuohon lasiin tai muoviin jonkun verran. Niin ihmisillä on alkanut tulemaan jo sellaisia ongelmia, että se on ihan niin kuin
tämän naarmun ja pelkästään ton telakan vuoksi. Joo, mä olen ihan sama lukenut tota. Mä en ole itse siihen, munkin mielestä toi muovinäyttö on vähän outo ja me jopa tota, tarkkasilmäiset havaitsin, niin täälläkin on pieni ilmakupla esimerkiksi tuolla muovi alla tossa, että se on pieni valmistusvirhe ja pieni malfunctioni, mutta mä en ole itse niinku huomannut sitä, että se raapiutuisi, jotenkin niinku ehkä sit mä oon itse niinku ylipäänsä kaiken mitä mulla on, niin mä oon tavaroitteni kanssa hirveän tarkka, enkä ota pelitakuita, mutta sit toisaalta jos on lapsiperhe tai nuorempi pelaaja, joka ei käytä sitä tavaraa niin huolellisesti ja pidä kaikesta huolta, niin kyllä mä niin uskon, että se on ihan mahdollinen ongelma ja mä luulen, että jonkinnäköinen ratkaisu Nintendo täytyy tulla, niiden pitää pistää jotain pehmustet tonne tai jotain muuta. Niin, mulle se varusta. Toinen se suuri ongelma, mikä on tullut esille, on nyt, että noi Joy-Conien, eli näiden kun ottaa irti, että niiden yhteydet katkeilis välillä konsolissa. Joo, jokuhan amerikkalainen toimittaja tunkin peräaukkoon se tollaseen ja huomasi, että signaali ei todellakaan toimi, että jos laittaa jo silloin sisään, että se yhteys katkee välittömästi, mikä tietysti harmi, jos tykkää laittaa objekteja, jos tykkää esimerkiksi niin kuin sisäisesti pelata. Niin, jos tykkää sisäisesti pelata, mä en oo törmännyt tähän kyseisen ongelman kertaakaan. Vaikka olet kokeillut. Vaikka en, siis en ihan tuonne tota, takarööriin, mutta tota, mä sen verran kokeilen, että oon Joy-Conin kanssa kävellyt vessan puolelle ja niin. Ei se silti mihinkään katkinut. Ai joo, sä signaali pysy. Niinku, kyse, signaali ihan pysy nätisti. Sitten on se kolmas iso tota, elefanttihuoneessa on tietty se wifi-signaali. Aivan, joo. Eli siis käytännön kokemus mulla on se, että tota, verkkokaupan kanssa niin ei ole mitään ongelmia. Yleisesti ottaen toi pysyy toi signaali ihan hyvin hallinnassa. Niin, yksi tämmöinen perus wifi-ongelma on, josta meidänkin YouTube-kanavaan on tullut paljon keskustelua. Eli siis mikäli Switch on telakassa, niin saattaa signaalit olla ihan täydellä. Ja sitten kun irrottaa tämän Switchin telakasta, niin ne wifi-signaalit heikkenee jopa silleen, että on yksi palkki tai kaksi palkkia. Nintendo ilmoitti viime viikolla, että he on korjaamassa tätä ongelmaa, ja siihen asti kertoivat, että se ongelma johtuu siitä, että Nintendo Switch käyttää akun kanssa paljon vähemmän prosessoritehoa, ja sitten kun toi yrittää yhdistää jonnekin Nintendo-palvelimille, niin se käyttää sitä prosessoria paljon enemmän siihen, ja sitten se saattaa jopa katkaista pelisessioita ollessaan ilman telakkaa, eli tuossa käsikonsolimuodossa, niin Nintendo pyysi, että pelakaa verkkopelejä verkkovirta kytkittynä. Joo. Siihen asti, että ongelma on korjattu. Niin. Uskon, että se fiksaus tulee siihen ihan kohta, että tota ei, se, niin. Ei se nyt tähän. Se on varmaan softa-ongelma. Sehän on optimointiasia oletettavasti. En toki tiedä, en ole mikä laitevalmistaja. Ei. Siitä kokemusta. Jatketaan näiden ohjainten parissa. Sulla on siellä toi oikein varsinainen niin kuin TV-käyttöön tarkoitettu ohjain. Tässä on sitten mikäli ei halua ostaa tätä Pro-ohjainta, niin sitten pystyy näistä. Switchin mukanahan tuli, niin nämä värikkäät on lisävaruste, mutta tota, mikäli haluaa sitten, tota, tai ei halua panostaa heti tuohon Pro-ohjaimeen, niin pystyy sitten telkkarikäyttöä varten laittamaan nämä kontrollerit tämmöiseen, tai siis nämä Joy-Conit tämmöiseen pienempään telakkaan, josta meidän Unbox-videossa sitten on parempi demonstraatio, miten toi kyhätään, tostahan se lähtee ja Joy-Conin upotetaan sitten tonne pesään tästä. Mutta sitten on toi Pro-ohjain, käydään oikeastaan sen kimppuun. Toi näyttää hyvin paljon Xbox One-ohjaimelta. Ja tuntuukin ehkä vähän sellaiselta. Mitä tuntuu hyvin paljon Xbox-ohjaimelta. Niin. Totta. Laarilla on käyty. Kyllä, ja tota, no tosta voi vielä todeta sen verran, että ei ole optimaalinen kokemus pelata telkkarissa pelejä, että kyllä mä sen kanssa joo. Kyllä mä lähtisin se sijoitus niin kuin sijoituksen tekemään, että mä tota, ostaisin ihan tämän Pro-kontrollerin, vaikka se nyt maksaa hiukan enemmän, niin on se siis huomattavasti mukavampi pelata. Ja tämähän on, koska siis tämä on aika klooni, tämä on tosi hyvä. Joo. Tämä on, tästä ei ole mitään valittamista, tämän kanssa on hyvä pelata, toimii oikeasti ihan niin kuin loistavasti. Pienenä erikoisuutena, niin tässä on erikoisuutena, että se, että tuossa tota, kohdassa on toi RDI
mikäköhän se nyt on, hieno sivistyssana, sensori, jolloin amiiboja voi käyttää tämän ohjaimen kanssa. Eli sä laitat amiibon tohon kohtaan, niin sen jälkeen sitten, mitä siinä pelissä nyt sillä amiibolla tapahtuukin, niin se asia tapahtuu siinä pelissä. Niin just, joo. Esimerkiksi Legend of Zeldassa niin erilaiset amiibot toimii eri tavalla. Eli niin. Jos sulla on Zelda-amiiboja, niin Zelda-amiiboista niin osa antaa tosi harvinaisia aarteita. Osasta sä saat esimerkiksi Susilinkin auttamaan sua siinä pelissä. Sitten taas jos sulla on niin kuin ihan perusamiiboit, joku esimerkiksi mä koitin Mario-amiiboit, mitä tapahtuu, niin kun se laittaa tohon, niin se tiputtaa taivaalta ruokaa sulle. Toimiks noin vanhat esimerkiksi 3DSn amiibot ja muut? Kaikki amiibot toimii. Niin just, joo, että se ei ole mitenkään riippuvainen siitä, minkä konsolin amiibot on. Ei, sekin oli se Mario, mitä mä koitin, niin oli se, mikä tuli tuon Mario Maker amiibon kanssa. Niin just, se tiputti sieltä muutama lihanpalase ja pari hedelmää mulle niin kuin syötäväksi. Sitten taas se Wolf Linkki toi niin kuin, sitten se oli vähän eri, että sieltä tuli tosiaan susi mun avukseni. Joku on sanonut, että jollain amiibolla sä voit saada semmoisen miekan, joka kestää niin kuin ihan mielettömän kauan, jolloin sä pystyt tappamaan niin kuin, siis parhaan miekan koko pelissä, niin yhdellä amiibolla sä pystyt sen saamaan, mutta se on täysin randomisoitu. Ja sitä joku toimittaja oli testannutkin, niin se sanoi, että eihän niin kuin ainakaan 50 kerran jälkeen vielä, niin ei sitä ollut tullut. Ja hän oli vaan riisetannut koko ajan sitä kelloa ja koko ajan koittanut, ja ei se tule vieläkään. Ehkäpä se on legenda, mutta sit kun joku sen onnistuu tallentamaan jonnekin videolle ja näyttää, että näin se tapahtuu, niin sit me voidaan uskoa, että se on totta. Joo. Mites muuten, hei, nyt kun tästä taas hypätään aiheesta eteenpäin, niin ootko maistanut vielä? Olen! No niin, uusi testi. Mä olen tein tämän viime viikonloppuna kaikkien lehtiartikkeliin. Kyllä tämä uusi testi voidaan tehdä, eli jos mä ihan kevästi tämän taas. Eli Ajaa, mitä siinä? Kerro ensin, miltä se maistuu. No se maistuu katkeralta, ja siis oikeastaan aika puhtaasti katkeralta. Ja siis se, mitä siinä on, niin siis mehän tiedetään, mitä siinä on. Siinä on sitä samaa tavaraa, jos jollain katsojalla on lapsia ja ne on pureskellut joskus kynsiä, niin lääkärit määrää semmoista tavaraa, mitä laitetaan lasten kynsiin, että pureskelisi, koska se maistuu niin kauhean, niin se on täysin sama kemikaali. Joo, okei. Ja sitä on pelkästään tosiaan tos puolella, että sitä ei tällä puolella tietenkään. Mä mietinkin, että jos sitä nuolasee sitä kupariosaa, niin sehän muuttuu vihreäksi, sen jälkeen pelit ei toimi. Ja se on tarkoitus on se, että lapset ei pistäisi niitä suuhunsa, niin. Koska onhan tämä kasetti semmoinen, että niin helposti menee jonkun pienen suuhun. Niin se on oikeastaan Nintendo ihan vastuullinen päätös mun mielestä. Niin on, hyvä idea. Mä ihmettelen, että ne ei ole sitä soveltanut 3DS:ään tai noihin. Että niin, ehkä sitten kehittyy. Ehkä sitten tulevaisuudessa niissäkin on. Mut joo, sit mennään vielä tähän niinku tällaiseen viimeistely, loppukanetti, eli minkälainen nyt, onko tässä pari viikkoa jopa mennyt testatessa, niin minkälainen on yleisfiilis Switchistä ja niinku uutena konsolina? Mistä pidät eniten ja mitä jäät kaipaamaan sitten? No, yleisfiilis on hyvä. Yleisfiilis on se, että se on eritoten tämmöisenä, Se tavallaan uudelleen määrittelee sen, että miten me pelataan niin kuin erilaisissa paikoissa. Että me voidaan pelata tosiaan isojakin pelejä niin ihan tuolla liikkuessa. Mutta samalla se niin kuin, myös sit se televisiopuoli jättää ehkä vähän toivomisen varaa toistaiseksi. Pelejä on vielä aika. Lähettiin vähän mun mielestä aikaisin julkaisemaan. Mm-hmm. Oltaisiin voitu odottaa hiukan, että olisi ollut vähän enemmän sitä launch lineuppia, koska nyt ollaan vähän niin kuin sitten. Nyt on 4 peliä tossa. Me ollaan niin kuin Zelda ja plus jotain Neo Geo-juttuja ja niin. muutamia indie-juttuja. Et hiukan olisi voinut olla malttia sen julkaisun kanssa. Mm. Siinä on ne omat pienet ongelmansa, mutta toisaalta sit, mistä mä tykkään, niin mä tykkään, tämä on niin kuin mun kokemukseni mukaan, niin tässä on niin kuin kivoin käyttöliittymä tällä hetkellä konsoleista, ja varsinkin jos vertaa, että silloin kun se just tulee sulle kotiin, niin toi on käyttöliittymältä niin kuin huomattavasti selkeämpi kuin vaikka Pleikka 4:n käyttöliittymä, mikä niin, on toki ehkä konsoli, mistä mä paljon tykkään, mutta käyttöliittymä on siis se on vaan niin kuin mun mielestä tosi freshi, koska se on niin selkeä. Niin on. Se on niin selkeä. Siis tossa mitä epäselvää. Ei, se on niin kuin heti sä tiedät, että okei, toi tosta. Ja sä löydät kaiken välittömästi. Joo, niin kuin ja ne on tossa heti samalla niin kuin sivulla, ei tarvitse selailla mitään.
niin pleikkarissahan on vähän monimutkainen, että siellä on kaksi eri tasoa ja sitten on eri valikot ja niitä valikoita on, subvalikoita on ihan älyttömät määrät. Ja mä en voi tarpeeksi niin kuin oikeasti painottaa sitä, että kuinka siistiä kokemus se on ottaa, jos on yksi switch ja se riittää ja sulla on pari sopivaa peliä, niin se, että et mene niin kuin baariin ja pistää se siihen pöydälle ja pelaa niin kuin niitä muutamia pelejä, jotka siihen sopii, ja varsinkin kun sinne tulee luultavasti niin kuin lisää, niin se on niin kuin tavallaan aika loistava lautapelien korvaaja. Totta, niin kuin, se on joo, niin kuin tosi hauskoja juttuja tehty ihan kahdesta, että pystyy tosiaan niin kuin vetämään niin kuin kahdestaan siinä pöydässä ja niin kuin äänet jätty vähän hiljemmalle, ettei häiritse kanssa olijoita, mutta siis, niin. Se on niin kuin tosi hauska kokemus, siinä tulee semmoinen. Joo, lautapelien korvaajaksi toi nimenomaan, se on just ihan tosi oikein niin. Sanottu. Siis siinä pystyy, niin kuin, ja vain yhdellä täytyy periaatteessa olla se, että se niinpä. Voisi mennä, ja sitten riippuu, että jos useammalla on, niin sitten on kaikki lokaalit, lokaalipelit ja kaikki muut mahdollisia, että se on ihan siitä kiinni. Mutta en usko, että siis kolmannet osapuolet kehittää sitten jotain omia juttuja, mutta en mä nyt mitään Call of Duty ja Battlefieldia niin. Tänne nyt ole olettamassa. Periaatteessa voisi kyllä toimia, että siis ohjaimet ja kaikki antaa mahdollisuuden siihen. Niin mahdollisuus, mutta sitten tulee tekniikka niin. Eteen. Tekniikasta puheen ollen tietenkin pitää muistaa, että konsolissa on aika vähän muistia siis alussa. Ai jaa. Siis se on, paljon siellä on? Ei tuolla on 30 gigaa suunnilleen. Niin siis kovalevytilaa ja. Tai kiintolevytilaa. Siis se on ihan älyttömän vähän, mutta sitä pystyy laajentamaan SD-muistikorteilla. Ja noihan on noi varsinaiset pelikortit, tai miksi kutsutaankaan kaseteiksi, niin niitähän Nintendo valmistaa eri kokoisina ja eri peleillä on eri kokoiset. Ne lähtee 8 gigasta ja esimerkiksi Zelda käyttää 32 gigasta. Niin. Ja Niin pelistä riippuen. Pelistä riippuen, ja sehän on ollut semmoinen, että se vaikuttaa valmistajille myös pelien hintoihin. Että kuinka iso kortti ne joutuu käyttämään, niin okay. Se näkyy sitten hinnassa. Niin, eli pelit ei ole tasahintaisia, vaan niin varjo. Joo, ei. Sen takia esimerkiksi I Am Setsuna maksaa niin kuin kortin enemmän kuin mitä se on niin kuin maksanut aikaisemmin, koska se kortin hinta niin just on kalliimpi. Mutta mä näkisin tuon niin kuin valtavan potentiaalisena ja nimenomaan niin kuin mobiilipelaamista muuttavana laitteena. Niin. Mutta siis kaikin puolin positiivinen kokemus, muutamia tuommoisia teknisiä hikappeja, saa spekuloimaan, että tuleeko tuosta silleen, että vuosi pari, niin noi tekee tuosta jonkun versio 1.5 tai jotain niin. Muuta. Se on ihan hyvä kysymys, että korjaako ne pienet probleemit, mitä siinä on. Mm. Selvä. Tämmöinen ennakko tästä, tai siis arvio konsolista tällä kertaa, ja kirjoitelkaa sinne kommenttikenttiin omia mielipiteitänne laitteesta ja palaamme taas seuraavien settien kerran sitten ensi kerralla. Kiitoksia ja hei suli vei! Hei hei!